Nuorempana harrastin polkupyörätraialia. Tämän jälkeen innostuin kilpapyöräilystä. Sitä ajoin 17-vuotiaaksi saakka. Tämän jälkeen innostuin vuorikiipeilystä. Kalliokiipeilystä, lumi-kiipeilystä. Olen käynyt Dolomitilla Italiassa monilla huipuilla. Kiipeilyn uran jälkeen rupesin sitten haaveilemaan rock-tähteydestä ja perustin oman bändin isolla bändikamoilla. Mahdista, jelikin voimansa saa. Mahdista, jelikin voimansa saa. Panosin todella paljon tähän uraan, mutta bändi hajosi jossain vaiheessa. Ja sen jälkeen jediys tavallaan asettui pääasemaan, päätehtäväksi. Se käy. Missä sä ensimmäisen kerran kuulit Jedi Akatemiasta? Veikkaan, että se on ehkä tullut joskus ihan silloin, kun Jedi Akatemian kotisivut on perustettu ensimmäisen kerran. Siitä on jo varmaan kohta 20 vuotta aikaa, kun sä oot Kars Kaivalke perustanut nämä sivut. Olen Kars Kaivalke, Jedi-mestari, Suomen Jedis ry:n pääkouluttaja ja sen mestari ja sensei. Se on aika semmonen, miten sitä sanoisi? Todella omalaatuiset. Ne ei ole mitään tyypillistä perustavallista kotisivun ulkonäköä, vaan niissä on semmoista niin sanottua taivaallista hohtoa. Olimme Suomen Jediys ry:nä hengen ja tiedon messuilla. Jaoimme siellä informaatiota ja tietoa meidän olemassaolostamme vähän laajemmalle, kosmisemmalle väelle, koska on paljon kosmista väkeä, ihmisiä, jotka kulkevat tietä, jotka ovat kiinnostuneita asioista, jotka eivät tiedä Jedi-tarjasta. Ja jos ovat kuulleet Star Warsista, eivät ole tietoisia, mitä tarkoittaa Jedi-tarjus, mitä se edellyttää ihmiseltä tai henkilöltä. Jedi-aate. Jedien aatteeseen kuuluu hengellisten mestareiden kouluttaminen. Jedimestarit ovat oikeuden ja kunnian puolustajia sekä vapaaehtoisia rauhanvartioita. Tästä syystä olennainen osa jediyttä on itämainen itsepuolustustaito. Suurin osa jedeistä valitsee itselleen sopivimman kamppailulajin, oppien samalla myös jedimiekkailun jalon taidon. Osa taas valitsee näkijän ja parantajan tien, tai vain toisen näistä. Ja pieni osa jedeistä taas on tätä kaikkea, eli jedisoturi, voimassa erittäin väkevä valonkantaja. Jedien tavoitteena on tulevaisuudessa saada luotua koko maapallon kattava maailman rauha. Ota ne kuvat Veikka tällä Veikka, kiitos. Alkaa. Eli joo, jos pystyisit kertomaan tarinan, miten jedit pelastivat henkesi. No siitä on noin 15 vuotta sitten, kun oli muuttanut tosiaan paikkakunnalta toiselta ja seisoin rautatieasemalla, kun en tiennyt oikein millä bussilla tai junalla tai millä vielä menen kotiin. Sitten siinä lähestyi kahden suunnalta jotkut miehet ja mä koin, että mä olen uhattuna ja mua pelotti, mutta yhtäkkiä huomasin mun selän taakse sukelsi semmoinen pitkä mies, joka seisoi siellä, eikä puhunut mitään. Ja sitten vaan ne uhkaavan tuntuiset miehet lähti siitä erkaneen pois automaattisesti ja sitten se pitkä mies mun selän takana seisoi niin kauan, toista tuntia, että tuli sitten se juna ja mä lähdin sinne, minne mä olin ollut menossakin, omaan kotiini, silloiseen kotiini.
Ja mikäli miestä ei olisi tullut, siinä olisi voinut käydä todella huonosti. No ilman muuta. Mä koin sen tosi uhkaavana, koska mä oon tämmönen tosi lyhyt tyyppi ja enkä hirvittävän painava. Ja sitten he olisivat tietenkin vieneet mennessä. Ei siinä muita miehiä ja naisia ollut olevassakaan, kun ne kaksi oli tulossa sieltä 2 eri suunnalta. Et se oli sitten niin kuin mun mielestä ihan tarkoitusperä, että otetaan vain näin niin kuin kynkkää ja lähdetään viemään naista. Että näin mä koin sen. Törmäsimme siellä naiseen, joka kertoi, että jedit olivat pelastaneet hänen henkeensä. Olitko se ollut sinä vai joku muu jediveljistä? Tää univormu on ennen kaikkea työväline jedille. Siitä meidät tunnetaan kadulla. Siitä tulee kunnioitus olemuksen kautta. Tietoinen, tuolta tulee jedilitari, joka on jalo, korkea, arvoiltaan ja taitava soturi. Itämaisen itsepuolustustaidon taitajana. Itse olen kung fu taituri, ninja likes fightingin taitaja. Eli ei vahingoittava, vaan lamauttava Itämaan ninja lamautustaito. Olen lopettanut yli 100 tappelua. Parhaimmillaan 3 joukkotappelua jopa junassa. Moni käy karatessa, judossa, aikidossa, taidossa. Luonne olemassa jo silloin sotureita. Mutta todellinen soturuus mitataan käytännön tilanteessa. Jeni Venenen tietää monia karatekoita, judokoita, mitkä tositilanteessa jämättäneet paikkoja, eivätkä saa tehdä mitään. Nämä tyypit eivät ole kohtaneet pelkoaan ja löytäneet mielenrauhansa. He ovat jämähtäneet paikoilleen. Siksi jokaisen karatekankin olisi tärkeää löytää tietty pelottomuus, että osaa toimia tositilanteessa, jos semmoinen tulee vastaan. Eikä rupea hokemaan, minua pelottaa, en tiedä mitä teen. Apua, minua pelottaa. Meditointia on hyvä harrastaa myös metsässä, koska metsässä on erittäin vahva voiman olemus. Metsässä on mahtavaa ja hieno meditoida. Siis voin sanoa tämän ensimmäisen tehtävän, koska tämä auttaa myös niitä tavallisia kuolemaisia. Jokainen jedipalavan kokeilas ensimmäisenä tehtävänä menee metsään, ei puistoon, tiheään metsään. Kohtaa 3 tuntia pelkoja yöllä ja pyrkii löytämään siinä myös mielenrauhan samalla. Tämän jälkeen henkilö voi sytyttää taskulampun ja kävellä sieltä pois. Ja tämä toistetaan niin kauan, kunnes se löytänyt pelottomuuden ja mielenrauhan. Tämän jälkeen saa vasta seuraavan tehtävän, joka on salainen. Yksi jediveljeni on kohdannut suden silmästä silmään. He katsovat soturina toisiaan ja susi kääntyi pois. Yksi jedipäivän kokemus on kohdannut karhun. He tuijottivat toisiaan tovin. Tämä jedipäivän kokemus ilmoitti, että pääsin karhun pelostani eroon. Ja ohessa tässä on sitten tätä kivikokoelmaa, jota minulla on sitten kertynyt sitten niin sanotusti kaikki jalokorkeudet, mitä löytyy maailmasta, löytyy tästä kokoelmasta.
totta kai, kun ollaan lohikäärmeitä, eli idän vahvoja valvoimavaltiaita, niin sanotusti, niin on pakko esitellä myös tämä jade, joka on näitä kaikkein uusimpia voimakiviä, joka parantaa voimankiviä 100-kertaistaa soturin voiman olemuksen. Voimakivi. Kyllä. 100-kertaistaa soturin voima, joka on henkilöllä. Eli toi myös 100-kertaistaa sun soturin voimat. Kyllä. Eli jos sut haluat päihittää, toi pitää viedä sulta. Tästä kirjasta on etsi kiteytetty suoraan Jedi-lain monet kohdat hengensoturin lain alaisuuksista. Minä itseäni hengellisenä, kosmisena maailmankansalaisena. Mä en ole koskaan tuntenut itseni suomalaiseksi. Mä oon aina ollut maailmankansalainen. Mä oon kotoisin häräntäistöstä. Hellisiä valohikäärmän alien olemukselta. Siis mun mielestäni tää on vain pinta. Kaikki muu on harhaa. Me ollaan ohtavia olentoja. Energiakenttä sitoo meidät kasaan. En mä tätä raakkaa ääntä juoda sanoa. Eli härän tähdistö. Häräntäisen asukas, kyllä. Miten sä sit sieltä päädyit tänne näin? Otin tehtävän vastaan tehtäväelämänä tulla auttamaan maata aikoina Egyptin avaruusajalle. Siinä synnyi Egyptin Kaisvarkeni ja minusta tuli Atlantiksen vihitty soturi. Tämä on hieno paikka elää ja on kunnia palvella maata tavallaan aliensiona. Tietyllä tavalla ulkopuolisena, mutta kumminkin maanväkenä. Minulla ei ole koti-ikävää minkäänlaista, koska mä oon aina kaikkialla universumissa läsnä. Voiman avulla. Voiman kautta. Ja ajatuksissa. Niin kuin Jedi ei koskaan ole siellä, mitä hän tekee, vaan hän keskittyy tekemisensä, mutta ajatukset lepäävät kaikkialla. Me odottelemme tässä Jedi-neuvoston jäseniä paikan päälle. Jedi-neuvoston kokousta, joka on tarkoitus alkaa. Mutta Jedi-neuvoston jäsenen tyyppiä, vähän saattavat hieman myöhästyä paikan päältä. Mutta se ei ole nyt niin maailman suuri juttu, kun he tulevat paikan päälle. Kuuluuko Jedin olla myöhässä? No, se ei ole niin vaarallista. Jedi ei ole koskaan myöhässä, vaan paikalla aina juuri oikeaan aikaan. No joo. Jedillä on sanonta. Kerran on Jedi, on aina Jedi. Jos luopuisimme voimistamme, demonit hyökkäisivät kimppuumme. Kun kerran on listannut yhden demonin, niin sen jälkeen ei todellakaan voi luopua voimistansa. Olet siis listinyt demonin. Paljon. On tullut lisättyä myös vampuureita ja muita pimenen olentoja, pimenen koppakuoriaisia, pimenen lohikäärmeitä, pimenen käärmeitä. Lukemattomia eri muotoja pimenen olennoista. Jedi-neuvoston jäsenet on todella läheisiä. Ja eräs toinen Jedi, joka on hyvin tuttu sielu, ollut samurainen minun kanssani Japanissa, on ollut Atlantiksessa, on ollut pyöreäpöydän ritarina, on ollut alkukristittynä. Mistä tiedät tämän kaiken? Tiedän kaiken. Sanotaan, meidän pitää oppia leijuhypyt kiville. Vai niin kuin näin? Tavallaan, mutta siinä se annetaan kyllä sitä polkea. Pitää hypätä. Voitko sä näyttää, että sä jedaat? En mä nyt viitti näitä, kun mä oon tällä hetkellä hieman selkäkipeä. Se hieman tärähtää selkää kumminkin. Okei. Ei paljon.
No, jos huonoja puolia voi sanoa, etsiä, niin ehkä ainoa mikä tulee konkreettinen mieleen, joidenkin suhtautuminen hieman huvittavasti naureskelee, mutta mua se itteni ei tänä päivänä haittaa enää pätkääkään, kun se ihan tottunut, koska joku nauraa, no sekin on tavallaan iloa ja huumoria. Sekin on sitä valopuolta, jos toinen saa huppia siitä, että meikäisen asusta, niin se on ihan positiivista, koska huumori on aina positiivista. Mutta mikä sitten on semmoinen tavallaan yksi negatiivinen puoli, niin tämä niin sanotusti kumppania saa etsiä todella kauan. Minä olen itsekin etsinyt siis omaa elämänkumppania todella kauan, enkä ole löytänyt vielä, joten tässä voisin ehkä sanoa, että haussa olisi mustaihoinen nainen, voittaa uhkea tai normaalivartaloinen, vaaleakin kyllä käy, vahva sotuprinsessa sielulta. Yksi tuli vastaan, mutta hänellä oli hieman työ liiankin tärkeä, tai oma työ, semmoinen, että halusi pelkästään omistautua siihen. Muuten kauheasti musta uhkea nainen, mutta tosiaan, että oli liian omistanut työleensä, niin ei semmoista jedikään loputtomia jakso, jos aina täytyy maksaa rahaa, että pääsee tavallaan tapaamaan toisen työpaikalla. Ja haluaisin sanoa sen, älkää ihannoiko väkivaltaa, vihaa, aggressiota, kipua tai tuskaa. Se ei vie johda valoon. Se johtaa varjoihin, himoon, pimeyteen.